Tuustille. Vielä kyllä. Mä näytän tavallaan jäädä tuli. Mitä 13 elektriä? Niin. Niin, tulissa mun Joo, ei tarvitse. Oho! Rahaa! Rahaa! Nice. Yes! Noin! Rahaa! Rahaa! Noin! Pam! Pium! Ui! Ui! Raha! Oho, feilaa komboja. Oho, rangi Brianni. Oi. Hop, nice. Ai. Mitä paskaa? Oi. Varo sitä Brianii, niin kun sitä käy sisään. Olipa hieno! Pam! Noin! Muist kaikki ne kikkailut, vaan koeta niin ensimmäisen asian vasta. Tai niinku heti. Flamingo 3-3 ja niin päin pois. Noin. Se ei kantanen varmaan tiedä niitä Flamingo 3-3 stringejä. Yep.
Ai! Ei väärä kombo!